Terve. Nyt on siirrytty avaruusaikaan. Tässä huipputeknologia on tullut nyt välineurheiluun mukaan, kalastukseen. On perämoottoria, sähköperämoottoria. Mutta eihän sähköperämoottorikka ihan itekseen liiku, että siihen tarvitaan akku. Lyijyakku, tavallinen lyijyakku, tuommoinen 80 amperituntinen, mikä mullakin on. Se painaa noin 20 kiloa. No onko sitä mitään illoa? Sitä ruohata, se on melko ruohattava kuitenkin tuonne ranttaan ja takaisin. Nyt minä olen ratkaissut tämän ongelman. Ja se ongelman ratkaisuhan on tässä. Tämmönen. Tänne piti Kallaan lähteä vielä töiden jälkeen, mutta vettä sattaa, niin enpä Ilena lähteä. Ajattelin sitten tämmöisen systeemin kuvata. Niin, elikkä tässähän meillä on aurinkokennolaturi. 20 wattia. Ja tämän kun minä asennan sinne venneelle ja se annan siellä laturoida sitä akkua itekseen, niin pitäisi olla aina virttoa akussa sitten. Mä oon testaillut tätä vähän nyt, että miten tämä pello, ja kyllä tällä niinku ihan hyviä tuloksia on saanut. Ja sen voin nyt tässä teillekin vähän esitellä. Kylläpä eipä asiaksellekaan Kallaan lähteä, kun väsyttää niin paljon. Just ilta söin tuossa töiden jälkeen ja äskettäin heräsin päikkäreitä. Niin sanotut päikkärit. Paljonko tuo kello? Se on varmaan jo 9. Onko jo 9? Se on 3 minuuttia kello 21. Elikkä tässähän tuli mukana mukanahan tässä tuli tämä itse kenno. Sitten tuli tämmönen pötykkä, mistä suohaan kiinteä asennettuna tämmönen pötykkä. Siinä on hyvä määrä johtoa. Teillä on 2 kertaa 5 volttia outputti. Siihen käypi USB. Täällä on molemmin puoli. Ja se on 5 volttia. Siinä on mahdollisuuksia kytkeä. Sieltä löytyy USB, micro USB, USB-C ja kaikkea. Plus kiinteänä täällä mötykässä on 9 voltti outputti tuommoisella liittimellä. Plus se, mikä minua nyt eniten tässä kiinnostaa, niin on tämä 12V outputti. Näin. Ja ihan oikein haueleuvat. Ruvettaisiin tekemään pieniä mittauksia, että onko tämä oikeasti toimiva tuote. Eli DC, Direct Current, tasavirta, 12V olisi se meidän. En tiedä paljonko millä amperimäärällä se sitten lattoo. Se varmaan riippuu tuosta auringonpaisteesta ja kaikistahan se. Mutta pitäisi hyvinkin pilviselläkin kelillä pelata. No, ruvetaanpa suorittamaan pieniä yleismittarilla pieniä mittauksia. Elikkäs. Siellä pianota soitellaan tuolla yläkerrassa. Elikkä laitetaanpa nytten niin yleismittari tasavirralle mittaukseen ja tasavirran mittaukseen ja siitä laitetaan noin haueleuvat kiinni. Näin. Sitten käynnistämme mittarin. Katsotaan mitä se antaa nyt tässä, että kun ollaan tuossa pikkusen tämmöisessä valaistuksessa täällä sisätiloissa. Tuosta päälle.
2,20 vaihtelua. 226 näyttää. Ollaan nyt tällä sisätiloissa. Mennäänpä seuraavaksi. Tässä on maksimit on 20 wattia tällä tehokkuus tällä aurinkopaneelilla. Ja tää oli halapa. Tosi halapa oli tämä systeemi. Niin käymäpäs testoimassa nyt tuolla paremmassa valaistuksessa, ihan luonnonvalossa, että miten tämä nyt antaa tämmöisellä säällä. Vähän tuonne pilvinen ja satteinen keli, mutta katsotaan. No niin, nyt ollaan tässä ulkotiloissa. Vähän sateelua, pilvistä on. Ei ole aurinkoa näkyvissä. Valoista kuitenkin. Ja katsotaanpas paljonko se nyt täällä ulkona. Semmoista 11 ja rapiat. Eli kyllä minä nyt uskoisin, että tämä pellaa. Varmaan päiväsaikaa se vähän pootaisempi keli, niin se ottaa helposti lattailua. Kyllä tällä saadaan next levelille tämä homma. Ja jos voidaan tämä totteen näyttää tämä homma, että lattoako tämä oikeasti puhelinta. Nyt se on siinä 5 portissa tuo USB. Laitetaan USB-C paikalle ja katso. Kyllä se vissiin sille pystyy lattoon. Elikkä mittaustulokset oli rohkaisevia. Kyllä tämä uskaltaa tuonne laittoon. Tämähän ei tosissaan maksana kuin ihan 2-30. Tässä joku suoja ehkä tehdä tälle. Tämmönen möllykkähän tämä on. Eli näillä mittaustuloksilla mitä suoritettiin niin aika rohkaisevia tuloksia suottiin. Kyllä se siellä varmasti lattoo akun sille, että sitä ei tarvitse rohata ees takaisin. Kun minä olen nytkin tuolla nykyisellä laturilla, eihän se aina kun se lattoo 1 amperilla, niin on silti sillekin ihan jo saanut tuon akun laattua ihan silleen, että ei ole tarvinnut, että se on niin kuin non-stoppina aina seuraavaan käyttöön. Ja yleensäkin se toinen laturi, mikä mulla on, niin se on 2 amperia. Kyllä tämä tällä saadaan laattua. Katsotaanpa, tehdäänpä siitä sitten minä teen seuraava video siitä. Tähän aiheeseen liittyvän videon siitä, miten tämä asennan sinne ja miten tämä toimii aurinkoisella normaali kesäpäivänä. Mutta nyt teki ihan hyvin vaikka ei juurikaan ole auringonvalloa. Onhan täällä auringonvalloa, sille valloa, mutta ei ole sitä suoraa auringonpaistetta. Mutta ihan jes, tämä on ihan lupaava laite. Eipä mitään. Nähdäänpä seuraavalla videolla sitten. Se on morjesta vain.